Ilmaako jo? No me lähdetään ajaa jonnekin, koska me etsitään rilliä. Mutta kun me on nyt käyty kaikki rillit ja paikat tässä vierellä läpi, niin tässä nyt tuli kauhea tappelu, että minne mennään. Mä tiin. No. Mättä sitten. No ajaa. Koko ajan. No ajaa. Tonne tielle päin sä ajat nyt toisten päälle. Pitääkö tota väistä? Pitää väistä, siinä on suojatie saatana. Tosiaan akseli alkoi nyt vaikeaksi ja mennään tonne hiekkamonttuiluun. Katsotaan helpottaako sen jälkeen. Tervi alatulle. Pyhävuori. Täällä on nyt sellainen auto, että me päästään vaikka sinne vuoren päälle tällä. Vaikka kulma sinne ei autolla pääse, mutta tällä pääse. Mikä aloitus? Joo. Sunnuntai video, sunnuntai päivä, sunnuntai patikointia. Patikoimassa täällä Etelä-Pohjanmaan hienoimmissa paikoissa, eli nytkin saavuttiin Pyhävuorelle. Kävellen tultiin koko tuo helvetin pitkä matka, mitä tuolla on. No ei, tultiin sprintteille. Seurassamme on itse kuvaaja ja koneurakoitsija Honkaniemi. Ja nyt ajateltiin vähän näyttää teille, kun te ette kumminkaan itse jaksa lähteä näin kauas, niin kun on näin hieno ilta ja... Mitä? Eihän täällä ole kuin 700. Niin, hieno ilma ja näin, niin ajateltiin näyttää teille näitä paikkoja, kun te ette itse jaksa sieltä sohvilta kumminkaan mihinkään nousta, kun te olette niin huonossa kunnossa. Niin kuin minähän on oikein sporttinen, ei muuta tässä mitään. Että en edes meinaa hengestä yhtään. Nyt rupee ne maisemat aukeamaan tuonne, niin laitetaan tästä oikein patikointipurtu. Voi saa. Tästä se torni on. Tonka pure. Helvetti kun hengestä. Tää melkein tonne Keloon kiivetään. Ne joo. Tultiin tuo matka voi ihan hengestä. Tässä selvätissä se kalliomaalaus täällä oli. Onko se tuolla alhaalla päin? Kato kun tässä on tää torni, niin... Eikö se ole jossain tullut? En tiedä, mennään tänne niin. Tässä on vähän maisemaa. Mielestäni täällä menee tikkaakin alas tuolla. No niin, mullakin jotenkin. Vai oliko se tää? Vittu minä muistan. Katsotaan nyt täältä. Joo, kun ainakin näkee tuon Lappajärven tuosta hienosti. Ai, kova nousu. Ei tommoin. Tuossa ne menee nuo reitit. No tää on aika ylhäällä. No on se. Me etsitään nyt kohta se kalliomaalaus tai jotakin. Ja hengähetään hetki. Niin. Over. Kavakuutus. Mulla on henkipäin, kun tuo matkavakuutus. Vähän natisee nämä. Paljon nämä. Helvetti. Onneksi mä menen eessä. Ei tarvii haistella tuota Kukku. Käkikukku. Ekan kerran kuulen, kun käkikukku. Tänäkin. Vaikka on vielä kesä. Tervetuloa tänne Jaakko Reipakan erakkomajaan. Vielä 1920-luvulla asusti Koskenvarrelta kotoisin oleva Reipakan Jaakko. En jaksa lukea vuosilukuja. Tässä kivimajassa kesäisin. Vau. Jaakko oli nuorena miehenä mennyt Maija vaimonsa kanssa siirtolaisena Amerikkaan, mutta on palannut yksin takaisin ja asettunut Pyhävuoren rinteeseen asumaan. Jaakko oli voimakas persoonallisuus. Hyvät ystävät vei lopulta Jaakon Kurejoen vanhainkotiin parempaan suojaan. Alueella ei ole jätehuolta. Jatketaan. Käydään Jaakon kämpässä tossa. Oiskohan Jaakko kotona? Vaikka oli vissiin delaa. No. Kodikas oli Jaakon kämppä.
Ihan ennen kuin sitten tehnyt. Näytä vähän. Tees hontuuri. Mä oon niitä koloja siellä. Ei ne siellä ole täällä. Ei mun mielestä siellä ole. Eikö sä kolottaa täällä? En mä muista. Täällä on mukaan. Jaakolla oli tälleen kaksosainen kämppä, niin... On siinä voinut vähän palella. Ollutkaan kun kesättää. Pyhävuoren peikot. Tarinan mukaan Pyhävuoren luolissa asustaa peikkoja. He menevät vuoren sisään avonaisesta pyöreästä reiästä. Monta kertaa paikkakunnan miehet ovat vierittäneet suuren kiven aukon suulle, mutta aina on kivi siitä tuntemattomalla tavalla poistettu. Vuoren peikkojen reikään ei ole kukaan ole uskaltanut kovin syvälle mennä. Reipakan Jaakon sauna sijaitsi luolan edustalla. Eli tässä vai? Missä se reikä on? Se iso kivi. Paskapuhetta. Tää on ihan bullshit. Ja mä laitettais leipi sinne reikään, kun me löytäis. Vitu emääkin. On sielläkin ollut kylmä. Maalämpö. Ei sinne nyt oikein. En minä ainakaan tuonne sovi. Paskapuhetta. Tässä on! Vitu! Niin just on samassa, että siinä varmaan on ollut sen sauna sitten tässä nuskassa. Kyllä muistit, että tää on toisen näköinen paikka. Niin minäkin muistin. Mä muistin, että olisi ollut kunnon reikä jossain, mutta... Vittu täällä mitään. Tässähän se on mitä on. Joo. Vittu tultiinko me tänne ihan turhaan, kun mä muistan ne maalaukset. Kyllä täällä Mutta mun mielestä ne oli tuolla ylhäällä. Kun sitähän siinä mainostettiin, että Pyhävuoren maalaukset. Vittu, älkää tulko tänne, tää patikointi on perseestä. Kalliomaalaus. Se olikin ihminen. Missäs tää tämmönen on? Me ollaan väärällä puolella. Mennäänkö tuolta? Eikö ollut? Uhrikivi. Vanha kansa piti Pyhävuorta jumalille pyhitettynä paikkana, minne eivät rullitkaan tohtineet mennä. Siihen aikaan, kun pirkkalaisilla oli kuninkaan myöntämiä yksin oikeus lappalaisten verottamiseen 1200-luvulta lähtien, Ähtävänjoen kulkureitti muodosti heidän päätiensä Hämeestä Lappajärvelle ja edelleen kaukaisen pohjaan. Mitä vittu? Tällöin Pyhävuoren seudut olivat pirkkalaisten päällikön Matti Kurjen tärkeintä etappialueita. Siitä ajasta ovat muistona muassa paikan nimet Pirkanlahti ja Kurejoki. Kurjenjoki sulkeessa. Anttilan rannassa Kurejoella ovat sijainneet Matti Kurjen varastoaitat. Pyhävuorolla on sylenkorkuisella jalustalla kallion järkäleet pyhänä Jumalalta laittamana uhrina. Sen juurella paloi ikuinen uhri. Tuli tästä on leikattu jotain pois. Lappajärvi ympäristöinen muodosti ihan paskaa. alueella ei ole jätehuoltoa. Roskat on retkein. No missä täällä oli joku? Täällä on pietty palakka. Mutta kenen luvalla? Sillä on omena. Täällä on käynyt joku. Ne on pietty notskiin, vaikka notskin. Täällä oli valkean avautuneet. Siinä on vuosiluku. Niin jo. Mitäs täällä on kiristetty? Mitä? 4.4.1949. YV-TAV. Antti. Tuo omena ei oo kyllä vanha. Tästä se on seuraava saatana. Maista. No en mä tiedä, tossa on haukku. Tuossakin on joku Viitaniemi 1998. Sun tehdä tänne oma kädenjälki. Sai jonkun syytteen jostain. Aatos nyt joku kivi päälle niin kuvastuu. Missä on ne maalaukset? Ja kun nää on tässä vielä se mysteeri.
Ei vittu tällaista palloilua voi minnekään laittaa. Omilta kyliltä ei edes tiedä mitä täällä on ja missä. Se on kun tää vettä on kasvanut, niin ei voi muistaa. Niin. Joku juttu tässä on nimittäin hiffu. Ei saatana, mutta kuitenkin tää on vähän tämmönen. Kyllä mä ne maalaukset muistan, mutta se on varmaan, että kaupungin miehet ei oo muistanut käydä värittää niitä uudestaan. Ne on kadonnut siitä. No eihän nyt oikein kauan sellainen punamultamaali. Onhan se nyt mökeistäkin nää. Tässä on joku jakkara tehty. Kaupungin miehet käynyt tekemässä. Mä väittäisin, että sulla olisi just vai tällaisessa. No niin. Vittu se on tuolla ylää. Niin joo. Ei sitä lalaa. No vittu, tää paikka on nähty. Lähdetään seuraavaan patikointikohteeseen. No eikö nyt pitää ottaa Facebookia, eikö Instagramia päin? On näin kaukana käynyt. Sitten kun mulla on näin tunttikengät. Parkour rap! Vittu. Olikin kova. Tuo menee omaa käyttöön. Nyt tuli haava. Saatana. Akseli 1, Pyhävuori 0. Lähdetään Lakeharjulle. Käydään siellä näkötornissa. Sitten tää video on tässä. Mä oon sitten käyty näissä näköpaikoissa. Mut sinnekin onneksi pääsee autolla ylös. Rupee sataa vettä. Tää melkein lähtee ja alkaa sulaa. Niin joo. Sokeria tässä on. Salaatti olisi 80 senttiä. Vittu otti mulle juustohampurilaisen ilman mausteita. Täällä ei ole mitään muuta kuin juustoja pihin. Vitu persereikä perseen touhu. Kyllä täällä ainakin on. No kai, kun sä otit... Joo, nyt ois syöty juustohampurilainen ilman mitään mausteita. Kiitos Leiville siitä. Tää muistetaan. Tää sunnuntai-video oli tässä. Kiitti, että katoit ja kommentoi alle, että tuleeko seuraava video linja-autosta vai Väyrysistä. Saatte ite valita. Ei muuta kuin pysykää kanavalla, tykäkkää videosta, kommentoikaa, tilatkaa kanava, tehkää kaikkea saisee. Ne auttaa mua tässä ylöspäin. Jos ei kohta ala tapahtuu muutosta tällä kanavalla, mä lopetan tää ennen kuin tää alkoikaan. Niin over!